vaan mennä eksyksiin. Näinpä. Hei, arvaa mikä tuli tästä mieleen. No. Opettajat on sanonut koulutuksissa, että myös opiskelijat on eksyksissä, siis digimaailmassa. Totta. Digioppimisen polku on siis hukassa välillä. Mutta meillä on siihen ratkaisu. Sähköiset oppimisympäristöt. Sähköisissä oppimisympäristöissä on kyllä turvallista seikkailla. Kyllä, koska oppijoiden ohjeet löytyvät aina samasta paikasta. Ja on myös tosi tärkeää, että kaikki osaisivat käyttää niitä sieltä luokasta löytyviä työkaluja. Niinpä. Ja sähköisissä luokkahuoneissa voi myös luovuus kukkia. Kaikki opetusmateriaali on luokiteltu loogisesti yläotsikoiden alle. Ja kaikkien tehtävien avulla vahvistetaan monipuolista osaamista. Vitsi Helsa, taas meille kävi näin. Siis meillä aina jää tää lenkkeily toiselle sijalle, kun me innostutaan näistä asioista. Mutta tää on vaan tämmöstä. Ei yhtään mitään kummosta. Kyllä. Mutta kyllä se on niin, että kaikki polut johtavat sähköisiin luokkahuoneisiin. Näinpä. Ja tämä me halutaan kertoa kyllä kaikille oppeille. Kyllä.